Moi, mä oon Elina. Ja mä Sofia. Te varmaan jo arvaatte, ketä me mennään haastattelemaan. Sen yksi biisi liittyy vähän näihin monsteripaitoihin. Roar! Me mennään haastattelemaan Saara Aaltoa. Jos teillä on jotain kysyttävää, ja ihan varmasti on, niin lähettäkää kommentteja ja kysymyksiä. Te tiedätte, että me kysytään kivoja ja mukavia kysymyksiä ja sellaisia, joita ei ole koskaan ennen kysytty. Muistakaa seurata meitä. Moikka! Moikka!